Kuka tuomittua auttaa? Kuka miestä puolustaa, jonka hyljännen on parhaat ystävätkin? Kuka katsoo? Miksi ihmeessä mies syytön surmataan? Kipu raastaa luomakuntaan, vapisevat mantereet, mutta ihminen ei pilkkaamasta lakkaa. Aivan Kiitos, Annukka. Tervetuloa jokaiselle tähän ehtoollisjuhlaan, jota saadaan tänään viettää Jeesuksen tekemän sovitustyön muistoksi. Se on täytetty. Meidän synnit on totisesti sovitettu. Siitä ei ole epäilyksen häivääkään. Jumala repäisi esiripun ylhäältä alas asti, jotta meillä jokaisella on pääsy pyhän Jumalan yhteyteen, koska Jeesus on tie, totuus ja elämä. Jeesus tahtoo olla puheväleissä meidän jokaisen kanssa.
Hänellä on aikaa kuunnella silloin, kun kenelläkään muulla ei ole meille aikaa. Hän tahtoo, että me suusanallisesti tuodaan meidän huolemme ja murheemme hänen tietoisuuteensa. Hän toki tietää kaiken, mutta hän silti haluaa, että lapsi puhuu isälleen tuttavallisesti, mitään salailematta. Rukoillaan. Kiitos Jeesus siitä, että sinä totisesti sovitit meidän syntimme. Sinä teit meistä luntakin valkeampia isän edessä. Meillä kenelläkään ei ole mitään ansioita lisättävänä eikä pois otettavana. Saamme täysin turvallisin mielin sinun turvaten lähestyä pyhää taivaallista Jumalaamme. Kiitos, että sinä annat rakkautesi virrata seurakunnan elämään ja meidän yksilöuskovien elämään ja jokaisen, joka ei vielä sinua edes tunne. Kiitos Jeesus, että tänä päivänä sinä vedät puoleesi niitä pois loitonneita, niitä, jotka etsivät apua vielä muualta, sitä saamatta. Kiitos, että tämä on pelastuksen päivä ja tänään sinä tahdot armahtaa, niin kuin ristillä sinä ryövärin armahdit, niin kuin tänään sinä armahdat. Kiitos, pyhä taivaallinen Isä, armosta ja rakkaudesta, jota osoitat meitä jokaista kohtaan. Kiitos, että saadaan todella roikkua sinun helmoissasi silloinkin, kun meidän pyyntömme ja rukouksemme odottavat edelleen vastausta. Ja kiitos, että siunaat tänään täällä kaikki mukana olevat. Sinä siunaat Annukka Leinosta ja Tarja Matikkaa, jotka musiikissa palvelevat. Sinä siunaat Tania Sasia, joka pyhäkoulussa opettaa. Kiitos, että siunaat Vesaa, joka jakaa sinun sanaasi sydämeltä sydämelle. Kiitos Jeesus, että siunaat myös Koskisen Jounia, joka kuvaa, ja Matikan Karia, joka miksailee. Ja järjestyksen valvojaakin sinä siunaamalla siunaat, joka uskollisesti tulee meidän tilaisuuteemme turvaamaan sen, että täällä on turvallista. Ja kirjamyynnissä Tarjaakaan sinä et ole unohtanut, joka monissa muissakin tilanteissa palvelee sinua. Kiitos, että saadaan olla sinun yhteydessäsi tänään. Aamen. Katsotaan toi ensi viikon ohjelma. Siis tänään on tosiaan pyhäkoulu, mikä on valtavan ihana asia. Ja ensi viikolla ovat vastuuvuorossa Ritva ja Keijo Santonen. Tiistaina kello 16.17 on ruokakassijako ja teetupa. Ja kello 18 rukousilta. Keskiviikkona 7. päivä on lähetystyön ilta kello 18. Siellä valmistetaan kortteja vainotuille. Ja kahvituskin on. Torstaina 8. päivä on kello 12-13 rukoustunti. Ja perjantaina 9. päivä on 17.30-19 lastenkerho 4-13-vuotiaille. Ja kello 18 on gospelkuppila. Sunnuntaina 11.2. on
10:10–5 on rukoushetki ja 11 on päivätilaisuus. Mukana on Santoset ja Marko Nurkari Porin lähetysseurakunnasta. 18:00 Israel Suomi rukousilta, jonka vetää Anneli. Tervetuloa näihin kaikkiin tilaisuuksiin ja jatketaan tästä nyt sitten kolehtilaululla. Se on laulu 376 ja sen jälkeen vielä Annukka meitä ilahduttaa toisella laululla. Tähän lauluun saa tulla mukaan kyllä. On varmaan monelle tuttu. Yeah.
Kiitos Annukalle. Ihan sydämestä asti tuntuu, kun Pyhä Henki yhtyy näihin lauluihin. Tänään luki kalenterissa myös kynttilän päivä. Ja keskiajalla on ollut semmoinen tapa, että kirkon kaikki vuoden aikana käytettävät kynttilät on siunattu juuri tänään. Ja kynttilä on vertausta myös siitä, kun Jeesus tuo valon maailmaan. Ja hän tekee meidät näkyviksi myös Jumalalle. Ja raamatullisesti ajankohtaista on se, että Jeesuslapsi vietiin temppeliin siunattavaksi noin, tai siis 40 vuorokauden ikäisenä. Ja siellä oli vanha palvelija Simeon, joka oli saanut Pyhältä Hengeltä vahvistuksen, että hän tulee myös näkemään Messiaan. Ja siunatessaan vanhempia ja lasta Simon ylistää Luukkaan toisen evankeliumin 29 jakeen sanoin. Herra, nyt sinä annat palvelijasi rauhassa lähteä, niin kuin olet luvannut. Minun silmäni ovat nähneet sinun pelastuksesi, jonka olet kaikille kansoille valmistanut. Valon, joka koittaa pakanakansoille. Kirkkauden, joka loistaa kansallesi Israelille. Ja Simeon sai rauhan siitä, että se, minkä Jumala puhuu, se myös tapahtuu. Ja evankeliumista Johanneksen mukaan luvusta 1 tulee sanat. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Me saimme katsella hänen kirkkauttaan. Kirkkautta, jonka isä ainoalle pojalle antaa. Hän oli täynnä armoa ja totuutta. Johannes todisti hänestä ja huusi, hän on se, josta sanoin, minun jälkeeni tuleva kulkee edelläni, sillä hän on ollut ennen minua. Hänen täyteydestään me kaikki olemme saaneet armoa armon lisäksi. Lain välitti Mooses armon ja totuuden. Toi Jeesus Kristus. Jumalaa ei kukaan ole koskaan nähnyt, ainoa poika, joka itse on Jumala ja joka aina on isän vierellä, on opettanut meidät tuntemaan hänet. Läpi pimeydenkin Jeesus näkee meidät ja meidän ahdistuksen. Ahdistuksen pimeinä hetkinä saamme kohdata itse kaikkivaltiaan, pyhän Jumalan. Ja saamme uskoa, että asiamme ovat hyvässä hoidossa. Nyt laulettais laulu 470 ja tämän jälkeen sitten Vesa saa tulla meille julistamaan sanaa. Ja otetaan Pyhältä Hengeltä vastaan se, mitä hän tahtoo meille antaa.
Jumalan armoa ja rauhaa. Kynttilästä kevättä on joskus sanottu, ja kun tuonne ulos katsoo, melkein jo uskookin sen tällä hetkellä. Siellä tulee vettä ja tuulee kovasti. Kiitämme Jumalaa siitä, mitä täällä olemme kuulleet, ja jatkamme evankeliumitekstillä. Voisin otsikoida tämän saarnani sanoilla, ja hänet luettiin pahantekijäin joukkoon. Luukkaan evankeliumin 22. luku ja jae 37 Jeesuksen nimessä. Sillä minä sanon teille, että minussa pitää käymään toteen tämä, mikä kirjoitettu on, ja hänet luettiin pahantekijäin joukkoon, sillä se, mikä minusta on sanottu, on täyttynyt. On olemassa ihmisiä, joita kutsutaan hyväntekijöiksi. Hyväntekijällä tarkoitetaan henkilöä, joka on ansioitunut moraalisesti ja eettisesti arvioitavan hyvän tekemisessä. Suurin osa hyväntekijöistä on ihan tavallisia ihmisiä, mutta joukkoon mahtuu myöskin kuuluisuuksia. On tavattoman kuuluisia ja rikkaita ihmisiä, jotka profiloituvat hyväntekijöiksi. Tunnettuja elokuvatähtiä tai suurliikemiehiä, kuten Bill Gates tai Elon Musk tai Warren Buffett. He saattavat lahjoittaa vuosittain satoja miljoonia dollareita hyväntekeväisyyteen. He voivat tukea kehittyvien maiden naisten koulutusta, ilmastonmuutoksen vastaista taistelua tai lääketieteen edistymistä maailmassa. Jotkut kyynikot kyllä sanovat, että ei se hyvän tekeväisyys aina ole ihan pyyteetöntä. Hehän saavat Yhdysvalloissa valtavia verovähennyksiä ja he voivat nostaa omaa profiiliaan ja jopa rikastua sillä niin sanotulla hyvän tekeväisyydellä. No, minun täytyy sanoa, että olipa sen laita noin tai näin, on kuitenkin mahtavaa, jos joku viitsii antaa noin suuria summia, että tämä riivattu ja paha maailma voisi tulla vähän paremmaksi paikaksi. On myöskin tunnettuja ihmisiä, jotka eivät tee hyväntekeväisyyttä varoillaan, vaan paremminkin käytännön toimillaan. Eräs esimerkki on albanialaissyntyinen roomalaiskatolinen nunna äiti Teresa, joka teki elämäntyönsä Kalkutan huono-osaisten parissa. 19 vuotta hänen kuolemansa jälkeen roomalaiskatolinen kirkko julisti hänet pyhimykseksi. Harvoin näin nopeasti ketään kanonisoidaan pyhimykseksi. Eli hyvän tekeväisyydellä voi päästä ihan pyhimykseksi asti. On myös paljon ihan tavallisia ihmisiä, jotka harrastavat hyvän tekeväisyyttä. Heitä voidaan kutsua hyvän tekijöiksi. On olemassa hyvän tekeväisyysjärjestöjä, joiden kautta voi antaa varoistaan. Punainen Risti, UNICEF, WWF, FIDA, Mannerheimin lastensuojeluliitto tai sotiemme veteraanit -järjestö. Kannattaa vain varmistua siitä, että se apu menee perille. Se ei aina mene, sillä on välistä vetäjiä. YK:n kautta on lahjoitettu suuria summia palestiinalaisten auttamiseksi. Mutta olemme saaneet kuulla, että eivät ne rahat ehkä sittenkään mene niiden tavallisten ihmisten elämän kohentamiseen, vaan tunnelien kaivamiseen, antisemitististen oppikirjojen tuotantoon tai terroristien tukemiseen. On aika järkyttävää, jos rahaa annetaan hyvän tekeväisyyteen ja joku pistää ne rahat omiin taskuihinsa. Kyllä sellaisesta ihmisestä täytyy sanoa, että se on todella paha ihminen.
Kannattaa olla tarkkana, mihin rahojaan antaa. Raamattu puhuu meille paljon hyvän tekemisestä. Se ei varsinaisesti käytä tätä sanaa hyväntekijä, mutta se puhuu paljon hyvän tekemisestä. Galatalaiskirjeen 6. luvussa sanotaan, että sen tähden kun meillä vielä aikaa on, tehkäämme hyvää kaikille, mutta varsinkin uskon veljille. Sinulla on aikaa. Jumala tietää kuinka kauan. Sinulla on aikaa tässä elämässä tehdä hyvää, tehdä jotain hyödyllistä. Älä tee pahaa, tee hyvää. Älä seuraa pahaa, seuraa hyvää. Jumala on kutsunut erityisesti meidät omat lapsensa tekemään hyvää tässä maailmassa. Ja täällä ensimmäisen Timoteuskirjeen 6. luvussa ja jakeessa 2 sanotaan näin. Mutta ne, joilla on uskovaiset isänät, älkööt pitäkö heitä vähemmässä arvossa sen tähden, että he ovat veljiä, vaan palvelkoot heitä sitä mieluummin, koska he ovat uskovia ja rakastettuja ja harrastavat hyvän tekemistä. Tätä opeta ja tähän kehoita. Paavali kirjoittaa tässä nyt oman aikansa kapitalisteista ja porvareista, jotka ehkä tuossakin yhteiskunnassa olivat tiettyjen ihmisryhmien vihaamia. Hän sanoi, että siellä on uskovia isäntiä, jotka harrastavat hyvän tekemistä, harrastavat hyvän tekeväisyyttä. Minä en tiedä, mitkä ovat sinun harrastuksesi. Toivottavasti sinulla on harrastuksia, toivottavasti sinulla on hyviä harrastuksia. Mutta yleensä meidän harrastuksemme ovat sellaisia, että ne palvelevat meitä itseämme. Ne tekevät meidät iloisiksi, ne antavat meidän elämäämme sisältöä. Ne palvelevat meitä. On kuitenkin olemassa sellainenkin harrastus, joka palvelee myös muita ihmisiä. Palvelee muita ihmisiä. Ja se harrastus on hyvän tekeväisyys. Ja minä uskon, että se palvelee myös sinua. Sinä saat iloa siitä, jos teet hyvää. Meidän tyttäremme lahjoitti jollekin tarpeessa olevalle jotakin, ja hän sanoi, että siitä tuli niin hyvä mieli. Sai lahjoittaa jotakin pyyteettömästi. Jos sinun harrastuksiisi ei vielä kuulu hyvän tekeminen, minä ehdotan, että sinä otat sen vaikka tänä päivänä harrastuksiisi. Teet hyvää toisille ihmisille. Sano kaunis sana, tee hyvä teko, auta jotakin. Harrasta hyvän tekemistä. Tässä riivatussa ja pahassa maailmassa on nimittäin aivan liikaa pahantekijöitä, joista tässä lukemassamme tekstissäkin aluksi mainittiin. Raamattu puhuu paljon pahasta. Se tunnustaa pahan olemassaolon. Se opettaa meille pahan olemuksesta. Se varoittaa meitä pahasta. 27 kertaa Raamattu käyttää ilmaisua pahantekijä. Pahan tekijä. Ja enemmän kuin 500 kertaa se käyttää sanaa paha. Tämä sana liitetään moniin eri yhteyksiin. Raamattu puhuu meille pahasta sydämestä, pahasta himosta, pahoista ajatuksista, pahoista teoista, pahasta omasta tunnosta, pahasta työntekijästä. Voitko kuvitella, että hengellisessä kentässä voi olla jopa pahoja työntekijöitä? Se puhuu pahasta maailman ajasta, se puhuu pahoista hengistä, pahoista enkeleistä, pahasta ihmisestä, pahasta sukupolvesta, pahasta hedelmästä, pahasta epäluulosta ja pahasta puusta. Eli kyllä Raamattu tunnustaa ja tunnistaa pahan olemassaolon. Monta kertaa tässä maailmassa kaikki hyvä hautautuu sen pahuuden alle. Pahan ongelma. Mikä se on? Raamattu sanoi, että koko maailma on pahan vallassa. Miksi? Miksi koko maailma on pahan vallassa?
Miten tässä näin pääsi käymään? Eikö Jumala luonut sangen hyvän maailman ja hyvän ihmisparin? Raamattu paljastaa meille hyvin niin selkeästi pahan olemuksen ja ongelman. Oli mahtava enkeliruhtinas, Lucifer, valon tuoja, koin tähti, suuri enkeliruhtinas, hyvä enkeliruhtinas, joka lankesi kapinaan Jumalaa vastaan ja muuttui olemukseltaan täysin toisenlaiseksi. Se ei enää ollut valon tuoja, vaan siinä ei ollut mitään valoa. Se oli pimeyden ruhtinas. Siinä olennossa ei ole rakkautta, ei ole sääliä, ei ole armahtavaisuutta, ei ole lempeyttä, eikä ole hyvyyttä, ei mitään hyvyyttä. Se on täydellisen paha olento. Ja se on kaiken tämän pahuuden alkulähde tässä maailmassa. Muistatteko, miten se meni häikäilemättömästi Edenin paratiisin ja sanoi ensimmäiselle ihmisparille, te tulette tietämään niin kuin Jumala hyvän ja pahan. Se ohjasi heitä hyvän ja pahan tiedon puun luokse. Voitko kuvitella, että siellä paratiisissa oli pahan tiedon puu? Paha tieto. Ja ihminen menee sen pahan tiedon puun luokse, tarttuu sen hedelmään ja sen jälkeen paha alkaa virrata hänen elämänsä tähän luomakuntaan saastuttaen kaiken. Tämä paha lähti virtailemaan ja on siitä lähtien vallannut alaa kaikkialla maailmassa. Muutamassa sukupolvessa tultiin tilanteeseen, jossa ihmisen ajatukset ja aivoitukset olivat kaiken aikaa ainoastaan pahat. 24/7, kaiken aikaa vain pahat. Maa oli täynnä väkivaltaa, se oli turmeltunut. Ja Jumala ratkaisi tuon tilanteen lähettämällä tuomion maan päälle, lähettämällä vedenpaisumuksen puhdistamalla saastuneen maan vedellä. Ehkä tuohon pahuuteen jotakin vaikutti myöskin se, että siellä kerrotaan Jumalan pojista, jotka liittyivät ihmisten tyttäriin. Emme tiedä tarkkaan, keitä he olivat, mutta jotain erikoista siinä tapahtui. Ehkä siinä oli jotain langenneita enkeleitä, en tiedä. Mutta viimeisinä aikoina tämä kaikki palaa takaisin. Se kiertää takaisin. Suuri tulipunainen lohikäärme tulee maan päälle enkelijoukkoineen. Tulee lisäämään, tulee maksimoimaan sen pahuuden. Me näemme tätä pahuuden nousua tässä maailmassa tällä hetkellä. Noan ajat tulevat takaisin. Niin kuin oli Noan päivinä, niin on oleva ihmisen pojan tulemuksen päivinä. Ei voi olla ihmettelemättä, kun katselee tätä ympärillämme olevaa maailmaa tänä päivänä. Mitä täällä tapahtuu? Mitä meidän maassamme tänään tapahtuu? Paavali kirjoittaa ensimmäisen Timoteus-kirjeen eräässä luvussa siitä, minkälainen on viimeisten aikojen ihminen. Väkivaltainen, raaka, hyvän vihamies. Hyvän vihamies. Tätä aikaa me elämme tänään. Tässä maassa tapahtuu ihmeellisiä asioita. Lapset ja nuoret ovat kuin pahuuden vallassa. Eivät kaikki tietenkään, mutta huomattava osa. Ryöstetään merkkivaatteita, pahoinpidellään, melkein tapetaan ja joskus tapetaankin. Ja kaikki tämä tietysti kuvataan sosiaaliseen mediaan. Koskelassa teinipojat surmaavat ikätoverinsa. Heillä ei ole mitään tunnon tuskia ja mitään katumusta. Heidän ainut huolenaiheensa oli se, että pilaako tämä nyt meidän elämämme, jos me jäämme tästä kiinni. Olemattomat rangaistukset ja jälleen vapaalle jalalle tekemään pahaa. Käsittämätöntä pahuutta. Suokaa anteeksi seuraava sana.
Mutta se on sana, mitä minä olen käyttänyt tällaisista ihmisistä. He ovat ihmisperkeleitä. Siis perkele ottaa heidät valtaansa sillä tavalla, että he tekevät täysin käsittämättömiä julmuuksia. Vai millä muulla tavalla sinä voit selittää tämän? Yksi saatanan nimistä on paholainen. Sitä ei vuoden 1933-1938 raamattu käytä, se puhuu pahasta. Mutta tämä kansanomainen nimi paholainen kuvaa hyvin langenneen enkeliruhtinaan luontoa. Se koettaa aina tehdä pahaa ihmisen elämässä ja saada ihmiset tuhoamaan toisiaan. Mitä tapahtuu Ruotsissa, kun maahanmuuttajataustaiset jengit räjäyttelevät autoja, räjäyttelevät taloja, tappavat toisiaan ja sivullisia ihmisiä ja se kaikki rantautuu tänne Suomeen? Paha tulee rajojen ylitse kaikkialla maailmassa. Se vyöryy ja se vyöryy. Me elämme Nooan päiviä, me elämme viimeisiä aikoja. Tapahtuu todella kummallisia asioita. Lähi-idässä Hamasin terroristit hyökkäävät Israeliin, teurastavat, kiduttavat ja tappavat satoja ja satoja ja satoja viattomia siviilejä. Ja meillä on poliitikkoja, jotka vain vaivoin saavat tuomittua Hamasin teot ja haluaisivat sanoa, että kyllä se ihan oikein oli. Joku on ilmaissutkin, että Israel on 75 vuotta miehittänyt ja terrorisoinut palestiinalaisia. Nyt he saavat maksaa siitä. Meillä on poliitikkoja, jotka haluaisivat sanoa tämän, mutta sen verran on poliittista itsesuojeluvaistoa, että he eivät voi sitä sanoa, mutta haluaisivat sen sanoa. Pahuus vyöryy kaikkialla maailmassa. Ja tässä meidän ihmisten maailmassa pahuus ja hyvyys joskus sekoittuvat erikoisella tavalla. Yhdessä tunnetussa sotaromaanissa kaksi vänrikkiä keskustelee keskenään. On suoritettu onnistunut vastahyökkäys. Toinen kiittää toista ja sanoo hänelle, se oli sellainen hyvä teko, jota ilman tästä asiasta ei olisi tullut mitään. Ja toinen vastaa, pahaksi teoksihan tuota ennen on kutsuttu. Eli tilanteet muuttavat meidän moraalikäsityksiämme. Pahasta voi tulla hyvä. Me olemme ihmeissämme näiden asioiden kanssa monta kertaa. Mutta Raamattu sanoo meille muutamia painavia asioita meidän inhimillisestä kyvystämme oikeasti tehdä hyvää. Raamattuni alkaa olla irtopainos, sitä on helppo lukea. Roomalaiskirjeen 3. luvussa 8. jakeesta eteenpäin. Ja miksi emme tekisi niin kuin herjaten syyttävät meidän tekevän ja niin kuin muutamat väittävät meidän sanovan? Tehkäämme pahaa, että siitä hyvää tulisi. Niiden tuomio on oikea. Miten siis on? Olemmeko me parempia? Emme suinkaan. Mehän olemme edellä osoittaneet, että kaikki, niin hyvin juutalaiset kuin kreikkalaiset, ovat synnin alla. Niin kuin kirjoitettu on, ei ole ketään vanhurskasta ja ainoatakaan. Ei ole ketään ymmärtäväistä, ei ketään, joka etsii Jumalaa. Kaikki ovat poikenneet pois, kaikki tyynni kelvottomiksi käyneet. Ei ole ketään, joka tekee sitä, mikä hyvä on, ei yhden yhtäkään. Heidän kurkkunsa on avoin hauta, kielellänsä he pettävät, kyykäärmeen myrkky on heidän huutensa alla. Heidän suunsa on täynnä kirousta ja katkeruutta, heidän jalkansa ovat nopeat vuodattamaan verta. Hävitys ja kurjuus on heidän teillänsä ja rauhan teitä he eivät tunne. Ei ole Jumalan pelko heidän silmänsä edessä. Aika lohduttomalta tuntuvaa tekstiä. Ei ole ketään, joka tekee sitä, mikä hyvää on. No eikös maailmassa nyt ole niitä hyvän tekijöitä? No eikös ihminen nyt pysty hyvään? Totta kai ihminen inhimillisessä mielessä pystyy hyvään, mutta kun katsellaan Jumalan silmin asioita, kaikki jäävät vajavaisiksi hyvän tekemisessä. Kaikki ovat syntisiä. Kaikki ovat langenneita ja pois poikenneita. Ja vaikka ihminen täällä tekisi hyvää, niin hänen motiivinsakin voivat olla jollain tavalla väärät. Aivan kuten näitä tunnettuja hyväntekijöitä on syytetty. Jumalan silmissä
Meistä ei kuitenkaan löydy hyvyyttä, vaikka me rajoitetussa mielessä pystymme tekemään hyvää. Vain Kristuksessa me voimme todella tehdä jotakin hyvää. Vain Kristuksessa me voimme tehdä jotakin todella hyvää. Tämä ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö ihmisen pitäisi pyrkiä hyvään. Totta kai hänen täytyy pyrkiä hyvään. Ihminen löytää itsestään pahuuden, ja valitettavasti me uskovatkin sen joskus löydämme itsestämme. Paavali sanoi, että paha riippuu minussa kiinni. Kuvittele tilanne, että se riippuu minussa kiinni. Minä koitan ravistaa sen pois, mutta siinähän se riippuu. En pääse siitä eroon. Minä haluaisin tehdä hyvää, mutta minä en voi, sanoo Paavali. Sitä pahaa, mitä en halua, sitä minä teen. Mutta Raamattu muistuttaa meitä taistelemaan pahaa vastaan. Se sanoo, päästä meidät pahasta. Se sanoo, älä anna pahan itseäsi voittaa. Älä seuraa pahaa, vaan hyvää. Karta pahaa. Poista paha keskuudestasi. Me olemme voittaneet sen, joka on paha. Meillä on taistelu pahaa vastaan. Ja Jumalan lapsina Kristuksessa me voimme tehdä hyvää. Me voimme tehdä hyvää. Raamattu puhuu hyvän tahtoisuudesta ja hyvästä sydämestä, pahan ilkisyyden ja pahan suopaisuuden vastakohtana. On lohdullista tietää, että kaikki paha tulee kerran saamaan tuomionsa. Meillä on tässä maassa valepoliiseja, jotka eivät päivääkään ole rehellistä työtä tehneet, mutta vievät vanhuksilta heidän elinikäiset rehellisellä työllä hankitut säästönsä. Voitko kuvitella suurempaa pahuutta? Ja kuitenkin jossain on viiteryhmä, jossa sanotaan, että me kunnioitamme vanhuksia. Kaikki paha, joka tässä ajassa ei saa tuomiota tai saa aivan naurettavan tuomion, tulee kerran tuomituksi. Raamattu sanoo, että viimeisinä aikoina tulevat esiin ne, jotka ovat hyvää tehneet elämän ylösnousemukseen ja ne, jotka ovat tehneet pahaa tuomion ylösnousemukseen. Kaikki tilit tasataan kerran ja paha tulee saamaan palkkansa. Ja nyt me tulemme sitten tähän Raamatun tekstiin, jonka me aluksi luimme. Hänet luettiin pahantekijöiden joukkoon. Hänet luettiin pahantekijöiden joukkoon. Jumala lähetti oman poikansa ratkaisemaan pahuuden ongelman. Hän lähetti oman poikansa lyömään pimeyden ruhtinaan. Se taistelu käytiin tällä planeetalla. Täällä se käytiin. Näissä puitteissa, tässä todellisuudessa. Tässä sanottiin, että kirjoitus kävisi toteen. Siinä viitataan Jesajan kirjoitukseen, joka oli satoja vuosia aikaisemmin annettu. Sieltä Jesajan kirjan luvusta 53, jota myös rappien huonoksi omaksi tunnoksi kutsutaan. Siellä on ennustukset Jeesuksesta. Sieltä me hänet löydämme. Siellä sanotaan, ja hänet luettiin pahantekijöiden joukkoon. Ajatellaanpa hetki, kuinka tarkka Raamattu on. Miten tarkasti sen pyhät kirjoitukset toteutuvat. Meillä on tässä ollut kirja, jonka olen lukenut. Se on nimeltään Sensuroitu Raamattu. Sen on kirjoittanut Paavo Huotari ja Ville Mäkipelto. Ville Mäkipelto, teologian tohtori, oli kerran meikäläisiä. Hän kuului helluntaiherätykseen. Jostain syystä hänen annettiin 10 vuotta sitten kirjoittaa kolumnistina Ristinvoittoon. Luin taannehtivasti hänen kirjoituksiaan. Totesin ne tietyn luonteisiksi jo silloin ja ihmettelin, miksi hänen annettiin kirjoittaa. Voi olla, että hän itse irtaantui kirjoittajan tehtävästä ja muuten hän kirjoittaisi Ristivoittoon ehkä vielä tänäkin päivänä. Sensuroitu Raamattu on aika raflaava nimi, mutta se sisältö ei ole ihan sitä, mitä voisi kuvitella. Ei siinä mitään uutta tule. Idea on kuitenkin se, että
Raamattu on pelkästään ihmisten kirjoittama kirja, ja jos sieltä nyt jotain ennustuksia löytyy, niin se johtuu vain siitä, että ne on pakotettu niihin teksteihin. Kirja esittää tällaisenkin ajatuksen. Syntyi kristinusko, ja sitten ryhdyttiin kirjoittamaan siihen valmiiseen uskoon sopivia kirjoituksia, evankeliumeita ja epistoloja. Ja tällä tavalla saatiin sitten sen näköinen Jeesus kuin haluttiin. Erässäkin yhteydessä sanotaan, että kun piti löytää selitys sille, miksi Jeesus kuoli, löydettiin sitten tällainen selitys. Hän kuoli sovittaakseen meidän syntimme. Täytyy sanoa, että kyllä ihminen voi syvälle pimeyteen sukeltaa. Liberaaliteologian päätepiste. Liberaaliteologian päätepiste on ateismi, Jumalan kieltäminen. Raamattu toteuttaa itse itseään. Se on pyhän Jumalan pyhä kirja, ei ihmisten sepustusta, vaan Jumalan sana. Ja sen tähden tämä teksti ja monet muut tekstit toteutuvat ja tulevat toteutumaan. Hänet luettiin pahantekijöiden joukkoon. Jeesus on maailman historian ainoa todellinen, aito hyväntekijä. Hän on ainut, joka ei koskaan tehnyt yhtään mitään pahaa, ei missään tilanteessa, ei tehnyt syntiä, ei suussa ollut petosta, ei mitään vääryyttä löydetty hänessä. Monta todistusta siitä, kuinka hän oli täysin viaton, Jumalan poika, samalla kertaa täydellinen ihminen ja täydellinen Jumala. Ainut todellinen hyvän tekijä tässä maailmassa. Vaikka hän välillä kurmootti fariseuksia ja tyhjäsi temppelin, ei hän tehnyt siinä syntiä. Se oli pyhän Jumalan kiivauden osoitus. Apostolien tekojen 10. luvussa sanotaan, että Jeesus vaelsi ympäri ja teki hyvää. Ajattele, teki hyvää, vain hyvää. Paransi sairaita, antoi syntejä anteeksi, herätti kuolleita, lohdutti lohdutusta tarvitsevia. Antoi hyviä, parantavia sanoja. Hän ei ollut sellainen hyväntekijä, jolla olisi ollut säkki mukana ja hän olisi heitellyt sekeleitä ja denareita siitä ihmisille. Ei hän ollut sellainen hyväntekijä. Hän teki paljon parempaa. Hän antoi iankaikkista hyvää. Hän antoi iankaikkista hyvää tarvitseville. Ihmiskunnan historian suurin hyväntekijä. Hän, joka paljasti fariseusten ulkokultaisuuden. He olivat olevinaan hyviä ihmisiä, he olivat olevinaan vanhurskaita, mutta olivatkin täynnä kuolleiden luita ja kaikkea saastaa. Nämä fariseukset olivat vaatimassa Jeesukselle pahinta mahdollista rangaistusta, mitä tuo yhteiskunta tunsi ristiinnaulitsemista. Ristiinnaulitsemista. Ristille ei naulittu ketä tahansa. Sinne lyötiin vain pahimmat rikolliset, pahimmat pahantekijät. Kapinoitsijat, murhamiehet, valtion petturit. Heidät lyötiin ristille. Todelliset pahantekijät. Ja nyt Jeesusta ollaan fariseusten toimesta sysäämässä ristin kuolemaan. He eivät voineet kivittää häntä kuoliaksi, heillä ei ollut siihen oikeutusta. Joskus tällaistakin tapahtui siellä juutalaisten keskuudessa, että pääsääntöisesti totta oli se, mitä he sanoivat Pilatukselle, ei meidän ole lupa ketään tappaa. Tarvitaan yhteiskunnallinen valtuutus. Herodes Suuren rakennuttaman Antonion linnan pihalla esitettiin kaikkein suurin oikeusmurha, kaikkein väärämielisin oikeudenkäynti, mitä koskaan on pidetty. Roomalainen oikeus oli kehittynyt. Se on länsimaisen oikeutemme perustana. Se oli kehittynyt. Se oli oikeudenmukainen. Ei siellä annettu vääriä tuomioita, niin kuin apostolien teoista Paavalin kohdalla voitte lukea, sillä tarkoin tutkittiin syytetyn asia. Pilatus oli aika vaikeassa välikädessä. Hän oli jakamassa oikeutta. Juutalaiset vaativat Jeesusta ristiin naulittavaksi.
Ja heillä oli pari perustetta. Ensimmäinen oli se uskonnollinen. Hän on sanonut olevansa Jumalan poika. No ei Pilatusta se kiinnostanut. Ja sitten oli se toinen, poliittinen, vakavampi. Hän väittää olevansa juutalaisten kuningas. Hän kapinoi Roomaa vastaan. Mutta Pilatus kävi viimeiseen asti viivytystaistelua tässä äärimmäisen vaikeassa tilanteessa. Muistatteko, millaisia kysymyksiä hän esitti fariseuksille? Hän kysyi, mikä syytös tai kanne teillä on tätä miestä vastaan? Minä en löydä hänestä mitään syytä. Hän ei ole ansainnut kuolemaa. Ja sitten hän kysyi, mitä pahaa? Mitä pahaa hän sitten on tehnyt? Hyvä kysymys. Hänet on ikään kuin luettu jo pahantekijöiden joukkoon, vaikkei tuomittu. Mitä pahaa hän on tehnyt? Siihen kysymykseen oikeastaan vastasi kaikkein parhaimmin Jeesuksen oikealla puolella myöhemmin riippunut ristin ryöväri. Viimeisillä hetkillä, viimeisillä henkäyksillä hän käy läpi elämän historiansa. Hän on ollut kapinoitsija yhdessä Barabbaan kanssa, ja hän sanoo sille toiselle ristin ryövärille siellä toisella puolella, me saamme, mitä meidän tekomme ansaitsevat. Me olemme pahantekijöitä, me olemme tehneet väärin, me olemme kapinoitsijoita, me olemme murhaajia. Mutta tämä tarkoittaa Jeesusta. Ei ole mitään pahaa tehnyt. Kuulit aivan oikein, ei ole mitään pahaa tehnyt. Ristin ryövärikin tiesi totuuden. Ja kuitenkin minun vapahtajani, sinun vapahtajasi, sinun pelastajasi, hän jota kerubit ja serafit palvoivat, luettiin pahantekijöiden joukkoon. Laskettiin pahantekijöiden joukkoon. Hän otti Barabbaan sen pahimman rikollisen paikan, keskimmäisellä ristillä. Hän kuoli Barabbaan tähden. Hän kuoli Barabbaan rikosten tähden. Barabbas pääsi vapaaksi. Mikä vertauskuva meistä. Hän otti meidän paikkamme. Juutalaisten vastaus oli vain, jos hän ei olisi pahan tekijä, emme olisi antaneet häntä sinun käsiisi. Se oli heidän vastauksensa. Suurin hyväntekijä koskaan, ainoa hyväntekijä milloinkaan, luettiin pahan tekijöiden joukkoon. Hänet tuomittiin yhdessä näiden kapinoitsijoiden ja rikollisten kanssa ristin kuolemaan. Kuvittele hetki itsesi tilanteeseen, jossa sinut laitetaan kaikkein pahamaineisimpien rikollisten joukkoon syyttömänä. Siellä sinä istut vankilassa heidän kanssaan. He ovat tehneet vaikka mitä. Pahuus on oikein ruumiillistunut heissä, mutta sinussa ei ole mitään, miksi sinut olisi tuomittu sinne. No tällaista tapahtuu. Monissa maissa kristityt tuomitaan tällä tavalla vankilaan. Voi olla, että he ovat koko elämänsä olleet uskossa, eivät ikinä ole tehneet mitään erityistä pahaa. Siellä he ovat valtion pettureiden ja murhamiesten ja raiskaajien ja kiduttajien ja kaikkien ihmispaholaisten kanssa. Tällaista tapahtuu. Ja se on vain heikko vertauskuva siitä, mitä Kristukselle tapahtui, kun hänet, ainoa hyvä ikinä, luettiin pahantekijöiden joukkoon. Hänet tuomittiin. Hänet heitettiin pahantekijöiden joukkoon. Ja voidaan ajatella, että pahantekijöitä eivät olleet ainoastaan nämä kaksi tai kolme ryöväriä, jotka olivat todella pahantekijöitä, vaan itse asiassa me kaikki ihmiset Jumalan silmissä olemme olleet pahantekijöitä. Minä en tiedä, mielletkö sinä itsesi pahantekijäksi vai hyväntekijäksi, mutta me kaikki olemme ilman Jeesusta olleet pahantekijöitä, tuomion alaisia, onnettomia olentoja. Sinne ikuinen Jumalan poika, pyhä puhdas, kallis vapahtaja, laitetaan siihen joukkoon, jossa ovat pahantekijät, ryövärit, murhaajat, rikolliset.
Se oli valtava nöyryytys. Mutta ei Raamattu turhaan filippiläiskirjeessä sanoi, että hän nöyryytti itsensä. Oletko sinä koskaan nöyryyttänyt itseäsi? Se on vaikeaa. Se on vaikeaa. Mutta Jeesus nöyryytti itsensä niin täydellisesti, että hän meni pahantekijöiden joukkoon. Sinne hän meni. Voimmeko sanoa, että hänestä ainoasta puhtaasta tuli yhdessä hetkessä pahin ihminen ikinä? Miksi? No sen tähden, että Jumala alkoi sälyttää hänen päällensä kaikkien meidän pahoja tekojamme, kaikkien meidän syntejämme, meidän saastaisuuttamme, meidän rikkomuksiamme. Hän ei ollut mitään väärää tehnyt, mutta se kaikki laitettiin hänen päälleen, ikään kuin hän olisi tehnyt sen kaiken. Minä en koskaan ymmärrä ristin salaisuutta, mutta minä yritän sitä ymmärtää. Tiedätkö, se ei ollut mikään tavallinen ristin kuolema. Se ei ollut mikään tavallinen ristin kuolema. Se ei ollut marttyyrin kuolema, vaan se oli kuolema, jossa koko meidän kollektiivinen syntivelkamme sovitettiin. Kaikki maailman pahat teot, menneet, silloiset, tulevat, laitettiin Jeesuksen päälle. Hän kantoi koko sen synnin. Raamattu sanoi, että hänet tehtiin synniksi. Se voidaan ymmärtää syntiuhriksi. Eikä tämä kipu ollut vain ruumiillista. Se ulottui hänen sielunsa syvimpiin sopukoihin saakka. Minun sieluni on syvästi murheellinen kuolemaan asti. Hän antoi sielunsa alttiiksi kuolemaan, sanotaan Jesajan kirjan luvussa 53. Tästä on joskus johdettu sellainen harhaoppi kuin Kristuksen hengellinen kuolema. Onko joskus joku kuullut tällaisen kuin Jeesuksen hengellinen kuolema? Kyllä täällä on muutamia valveutuneita henkilöitä. Se on harhaoppi. Muistan kuinka olin toukokuussa 1989 Helsingin jäähallissa. Jäähalli oli melkein täynnä, oli kaunis ilta. Julistamassa oli yhdysvaltalainen, floridalainen mega-evankelista Benny Hinn. Ja hän sanoi siellä lavalla perjantai-iltana, että Jeesus kuoli, ei ainoastaan ruumiillisesti, vaan myös hengellisesti. Hän toi esiin sen harhaopin, joka hänellä ja hänen edustamallaan liikkeellä oli. Siellä oli pastoreita lavalla, Helsingin pastoreita, katselivat toisiansa ja puhelivat keskenään. Aikaa kuluu, mutta muutamalla sanalla, mitä tarkoittaa Jeesuksen hengellinen kuolema? Se tarkoittaa sitä, että Jeesus tuli kaikessa meidän syntisten kaltaiseksi, että hän tuli niin kadotetuksi, että hän kuoli jopa hengellisesti, kun isä hylkäsi hänet, että hän meni tuonelaan ja siellä oli saatanan kiusattavana. Täydellisesti kadotettuna, täydellisesti yhteyden isään menettäneenä, aivan syntisenä. Ja sitten Jumala herätti hänet kuolleista. Raamattu ei puhu mitään tällaisesta. Sovitusta ei suoritettu tuonelassa, se tehtiin ristillä. Se tehtiin ristillä niiden kuuden lyhyen tai todella pitkän tunnin aikana. Hän koki sen ruumiin kivun ja se tuli hänen sielunsa saakka, mutta hän ei kuollut hengellisesti, vaikka hän kaikkien edestä maistoikin kuolemaa. On Jumalan pilkkaa väittää, että Jeesus kuoli hengellisesti. Jumala voi kuolla hengellisesti vain yhdessä tilanteessa. Siinä, että hän itse tekee syntiä. Jeesus ei tehnyt syntiä. Mutta hänet tehtiin synniksi ja hänestä tuli ikään kuin maailman syntisin ihminen. Niin syntinen, että ei koskaan ole sellaista nähtykään, koska hän otti päällensä meidän syntivelkamme. Hän oli puhdas ja viaton ja sen tähden hän saattoi sen tehdä. Siellä hän myös rukoili, kuten Jesaja sanoo, pahantekijäin puolesta. Ajattele, rukoili pahantekijän puolesta, ehkä niiden ryövärienkin puolesta, mutta ennen kaikkea ristiinnaulitsijoittensa puolesta. Isä, he eivät tiedä, mitä he tekevät, anna heille anteeksi.
Tänään hän rukoilee omiensa puolesta, hän ei rukoile maailman puolesta. Hänet luettiin pahantekijöiden joukkoon. Ajattele, mikä rakkaus. Ajattele, mikä armo. Ajattele, mikä hyvyys. Sinun tähtesi, minun tähteni, meni pahantekijöiden joukkoon. Meni ikään kuin kaikkein pahimpien ihmisten joukkoon, joita sen ajan yhteiskunnassa oli. Kuin yhdeksi heistä, mutta täysin puhtaana ja täysin viattomana. Hän on tehnyt niin paljon meidän edestämme. Ja jos tätä joskus katsoo joku ihminen, joka ei tunne Jeesusta, niin minä sanon, että Jeesuksen hylkääminen on vaarallinen asia juuri siksi, että hän on tehnyt näin paljon sinun pahantekijän edestä. Hän on ainut toivosi. Jos hänet hylkäät, peli on pelattu. Peli on pelattu. Me kiitämme tänään Jumalaa siitä, että me olemme saaneet astua pahantekijöiden joukosta, armahdettujen Jumalan lasten joukkoon. Emme ole synnittömiä, mutta olemme armahdettuja syntisiä. Hän teki sen kaikkein suurimman hyvän teon, kun hän uhrasi itsensä viattomana Jumalalle meidän vanhurskauttamiseksemme. Rukoilemme. Herra, me kiitämme sinua suuresta uhrista. Me kiitämme sinua tästä niin valtavasta pelastuksesta. Anna sen todellistua tänään meidän mieliimme, että meillä ei ole mitään kadotustuomiota, että meidän ei kerran tarvitse kuulla sanoja, menkää pois minun tyköäni, te kirotut. Me saamme olla sinun lapsiasi. Herra, kiitos, että sinä olet tullut tähän maailmaan. Kiitos, että sinä niin paljon nöyryytit itsesi, sinä pyhä, kallis Jumalan poika, että sinä tulit pahantekijöiden joukkoon. Että sinä otit meidän kaikki syntimme, meidän pahat ajatuksemme, meidän pahat sanamme, meidän pahat tekomme. Ja me saamme tänään olla armahdettuja, kun me otamme sen sinussa vastaan. Tänäänkin anteeksi antamuksemme, tutkimme itseämme. Me tutkimme itseämme ja me saamme anteeksi kaiken, me saamme katua tehdä parannusta. Kiitos siitä, että sinä siunaat tämän ehtoollishetken, Herra. Kiitos, että sinä puhut meidän sydämillemme, sinä vahvistat ja sinä rohkaiset meitä. Nimessäsi, aamen.